varmaan luit mun päiväkirjat, kun osuit just oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan. Jo alkuun sovittiin, et vaikka välillä sattus, niin koitetaan kaikesta yhdessä läpi. Toivon, että olin sulle tämän matkan arvoinen ja voit muistella mua kauniisti silti. Vaikka nyt päädytte siihen, et päästetään irti, saanko mä verosia aikaan enää? Sussa on koittanut saada sut kertoon, mitä ajattelet musta. Se, miten sä mun syliin nukahdit, nyt sanot vaan, et sä kyllä soitat takaisin. Mut saanko mä perhosia aikaan enää? Koska jos en, haluun takas mun perhoset. Koska jos